Että mä en yksinkertaisesti voi tajuta, että minkä takia tällainen juttu on tehty ja ketä se palvelee. Kuka tästä saa mitään? Keveys. Se tulee ensimmäisenä mieleen, että hyvää jälkeä saa kevyellä tavalla. Ja mun sieluni kertoo, että sitä pitäisi pystyä siirtämään enemmän ja enemmän kaikkeen muuhunkin, mitä videolla tehdään. Ei mä tiedä, mä oon tottunut siihen. Tästä tulee varmaan tosi lyhyt vlogi. Et ilman, että laatu kärsii, niin tossa todentuu se, että jumalauta se voit tehdä nopeasti. Huomaaks? Mut kun kääntää näin päin, niin joo. Se on ilman muuta mainetteko skandaalille. Ei se aina sellaiselta näytä, johtuen esiintyjistä, mutta okei. Sitten se, kun se on mainetteko, niin se on myöskin näyteikkuna meidän osaamiseen. Sillä mä oon sen kokenut. Välillä hyvältä ja sit jotkut jaksot on ehkä vähän huonompia. Näkyvyyttä, lukijoita, erilaisia kommentteja. Ihmiset lähtis ottaa vähän kantaa, että onko nämä semmoisia asioita, mistä halutaan keskustella ja onko ylipäätänsä oikeita asioita, mistä puhutaan. Mä ehkä tekisin niistä vielä vähän kantaottavampia ja haastavampia vielä, haastaa asioita ja tätä maailman menoa. Mua kiinnostaisi ehkä vähän marginaalisemmat aiheet. Mutta pitäisikö toi Tarja kutsua myös paikalle? Mä lisäisin, jos vaan mahdollista, meidän uteliaisuutta. Ja sit mä lisäisin meidän joukkovoimaa. Että enemmän skandalilaisia osallistumaan siihen, vaan pelkästään vaikka sillä tavalla, että mistä ne on uteliaita, mitä että ne vaan heittelis asioita sinne. Kannattaa tehdä uusia juttuja ja lähteä ennakkoluulottomasti rikkoa rajoja ja haastaa itteensä. Se on paljon mielenkiintoisempaa, se on tätä päivää. Se on paljon haastavampaa. Se on paljon epävarmempaa, mikä tekee siitä, siihen tulee särmä ihan automaattisesti. Me heittäydytään, me osataan kertoa näkökulmaa, me uskalletaan tehdä tällaista. Se on mun mielestä niin kuin todiste ansi.